No ensinnäkin on hyvä muistaa, että tämä historiallisen mittakaavan iso uudistus on nyt ollut voimassa 11 viikkoa. Mikä asia kipeimmin kaipaa muutosta terveydenhuollossa? Ensimmäinen on se, että ihmiset pääsee jonoista hoitoon. Mikä siellä terveydenhuollon järjestelmässä aiheuttaa sen, että on jonoa? No siellä aiheuttaa jonoja hoitajapula, mutta myöskin se, että kun hallitus on tehnyt tämän sosiaali- ja terveyspalveluiden uudistuksen nyt, ei panostettu jonojen purkamiseen. Ja se, että nyt seuraavaksi pitää keskittyä siihen, että me saadaan ihmiset jonoista hoitoon, rakennetaan uusia terveysteknologiaan perustuvia tapoja, rakennetaan uusia terveysteknologiaan perustuvia tapoja hoitaa ihmisiä. Ja kaiken kaikkiaan niin tämä hallituksen malli, jossa ihmisen hoito on nyt todellakin kiven alla, siihen pitää saada muutos. Tämä historiallisen mittakaavan iso uudistus on nyt ollut voimassa 11 viikkoa.